Jacques Station Film esittää. Antropologi ja dokumentaristi Jacques Station on kuullut suomalaisen koulujärjestelmän erinomaisuudesta, mutta myös sen varjopuolesta, kouluja riivaavasta ongelmasta, homeesta ja huonosta sisäilmasta. Jacquesia kalvaa huoli lasten terveydestä. Hän on kuullut, että home voi jopa tappaa. Jacques haluaa kuitenkin tutustua outokumpulaiseen kouluun, jopa oman terveytensä ja henkensä uhalla. I'm going in. Hi kids. Help me. His child is dying. Wait. I will save you. Wait. Jacques on saanut virkavallan ja koulun henkilökunnan ymmärtämään, etteivät hänen aikeensa olleet pahat. Hän kuulee nyt, ettei Outokummun koulussa ole sisäilmaongelmia tai hometta. Jo uuden koulun rakennusvaiheessa mahdolliset ongelmat on huomioitu. Projektiin palkattiin erillinen valvoja, joka kiinnitti erityistä huomiota työmaan puhtauteen ja kosteuteen. Kummun koulun opettajat ja oppilaat ovat innoissaan kertomassa yllätysvieraalleen koulun nykyaikaisista opetusmenetelmistä ja käytössä olevasta robotiikasta sekä 3D-tulostimista. Nuoret innostuvat myös esiintymään belgialaiselle vieraalleen. I have never ever seen anything like that before. Don't disturb me. This is future, not the children.